Hei Matteus ja muut! No mitä? Kuunnelkaa! Kun minä ja Kleopas oltiin menossa... Ei kun Ester, anna mä kerron! Me oltiin matkalla Emmaukseen, pieneen kyläpahaseen. Meit oli Ester tuossa ja mä. Kleopas on meikäläisen nimenä. Kleopas. Kun siinä matkalla yllättäin luokseni tuli tämä mies. Niin siis meidän kanssa alkoi kulkea yksi mies. Okei. Okay. Ja puhu kaikesta, mitä Jerusalemissa on tapahtunut. Ai sä siis nyt kerrot tätä. Please, älä keskeytä nyt. Okei, jos sä et oo ton tyylin ystävä, mä voin vetää ihan hyvin harpun kanssa. Mies tuntui tietävän kaikesta risteistä Golgatan kukkulalla. Ja sitten tyhjästä haudasta, jonne me mentiin aamulla. Se tiesi siis aivan kaiken. Hän tiesi kaiken. Aivan kaiken, aivan kaiken. Se tiesi siis aivan kaiken. Niinhän mä just sanoin. Lauloit. Niin. Miksi musta tuntui, että ihan kuin sulla olisi jotain mun laulamista vastaan? Ei ole. No, miksi sä sitten koko ajan keskeytät? Koska sä aina laulat kaiken. Entä sitten? Eikö joskus voi vaan puhua? Ja mä olin kertomassa tätä. Okei, mä oon hiljaa. Ole hyvä. No niin. Se mies oli jatkavinaan matkaa. Kumpi tätä nyt kertoo? Hei, nyt mä keksin! Mies oli kulkevinaan eteenpäin, mutta mä Esterin kanssa Emmaukseen jäi. Ei! Vaan me kerrottiin sille kaikki, mitä pääsiäisenä tapahtui. Niinhän mä just sanoin! Lauloit! Tai örisit! Me mietittiin, että miten hauta oli tyhjä, vaikka Jeesus haudattiin sinne ihan varmasti. Ester. Ja se mies, se selitti meille. Ester. Alusta alkaen, miten Jumalan pojan pitääkin kuolla, jotta kaikki, ketkä uskoo siihen, saa kaikki pahat tekonsa anteeksi. Niin. Ja sitten se ruokajuttu. Kerro vaan. Eiku kerro sä. Eiku, ole hyvä. Eiku, please, oikeesti. Saks laulaa? No, anna mennä. Joo! Tai siis hetkinen, mä en nyt oikein tiedä millä tyylillä mä... Voi Samperi! Mies tuli syömään kanssamme, ja kun hän siunas leipämme, me tunnistettiin, että sehän on Jeesus aivan itse. Siis söi siinä teidän kanssa? Just niin! Jeesus elää! Elää! Jeesus elää! Jeesus elää! Tässä just laulattaa. Joo.